jos minulta kysytään, että kuka minä olen, silloin mun vastaus aina on, että olen unkarilainen. Unkarilainen Silvai Géza, mutta Suomessa se järjestys vähän muuttunut Géza Silvaiksi. Olen viuluopettaja, olen Unkarissa opiskellut viulusoitoa ja tulin Suomeen kvartettin kanssa. I show now the tempo. Please, Nancy, look at. Ready? Projektissa minun osuus on kaksikertainen. Minä viestitän opettajalle, mutta samalla tavalla puhun lasten kanssa. Voin sanoa, että tämä International Midifillersissä on jopa mitattava lämmin atmosfeeri. Se on hämmästyttävää, että tekniikka kuinka voi palvella taidetta, että jopa opetusta. Ja se, mikä on se tekniikan avulla tapahtunut, että meillä se ilmapiiri on melkein kuin olisin sen lasten kanssa yhdessä. Jos opetetaan viulua traditionaalisesti ja pelkästään yksi lapsi tulee ja kuuntelee, että se voi sanoa myöskin, että se on hyvin yksinäinen. Tietysti se on se perusta, mutta tärkeää, että heti lapsille annetaan sellaista pieni seura, duo, trio, kvartetti, pikkuorkesteri, että he soitavat muiden kanssa, koska silloin kehittyy se sosiaalinen kyky. Eli se yhteiskunnassa, jos me kasvatetaan sellaisia lapsia, jotka ottaa huomioon toista, heistä tulee upeita kansalaisia. Ja nämä lapset, jotka klassillinen musiikkia soittavat, heidän aivo kehittyy rikkaammaksi kuin sellainen lapsi, joka on tämä musiikin vailla.